mun yhteistyökumppani Nippon Sport lähetti mulle testiin tällaiset säkkihanskat. Ja halusi sellaisen ihan rehellisen arvion niistä ja nyt annetaan palaa. Ensinnäkin mua vähän arvelutti, kun en mä ollut kuullut tällaisesta merkistä aikaisemmin. Niin mä ajattelin, että no, katsotaan mitä tuleman pitää ja eipä siinä mitään. Mä oon lyönyt näiden kanssa jonkun verran säkkiä. Aika paljon oon harjoitellut ground and poundia näiden kanssa ja siinä ne oli todella hyvät. Myös säkin lyömisessä ihan hyvät. Ei mitään valittamista. Ainoa mistä mä en oikein tykkää, niin on kun toi peukalo jää. Se jää voin näyttää. Peukalo ei ole suljettu mitenkään, se tulee tälleen täältä. Se ei oo mun mieleen. Muuten erittäin positiivinen kokemus. Vähän ehkä naftin kokonen, mut sopii tällaiselle pienkätiselle jiu-jitsu-miehelle oikein hyvin. Ja kestävyydestä ei nyt oikein osaa sanoa, kun ei ole vielä niin kauan hakannut näitä. Totta kai nääkin varmaan saa tilalle lyötyä jossain vaiheessa. Oikein positiivinen yllätys. Menee ehdottomasti käyttöön. Sanotaan 4/5.